enää lähtee Lammikko täyteen. Vauhtiin. Lammikko laukaus tolpasta ulos. Irtokiekko sisään. Maalin tekijä Mika Pyörä. Kuustinen siitä kiekon ainakin hetkeksi itselleen kaapiin. Sitten Freemanille paikka. Freeman laukoo! Eikä erehdy. Pitää hyvin pelaa siitä vetopaikkaa. Melkoinen lepakko lähtee ja putoaa sinne päätyyn. Heska. Pesonen. Ja Pesonen lataa seuraavan. Sailio painii siinä maalin edustalla, mutta on katollaan lopulta tilanteessa. Sailio jatkaa ja Heskan paikka loistavasti kyllä pyörittelee nyt tällä hetkellä. Ja Jari Sailio on maalin edustalla. Tämä tsepät mukana. Puljujärvi kantaa. Pelaa Lammikolle ja 3-1. Mikä maali! Aivan loistava kääntö! Hyvänä sinne maalille. Junttila. Hakee Koblicekin vauhtiin. Koblicek tulee ja laukoo ja pistää kiekko. Heska takaisin Puljujärvelle. Lammikko ajautuu siihen maalin edustalle. Ja viimeisiä vajaa 10 sekuntia. Jokinen kova syöttö ja loistavasti lapaa. Alavaudella Puljujärvi tilanteeseen. Freeman puolustaa. Puljujärvi hyvin liikkeelle. Kääntö ja Pyörällä naputtaa. 6-1. Pääsee kokeilemaan. Annunen torjuu ja lisää on tulossa. Elmeri Eronen laukaus tulee kilven puolelle. Annunen kestää, mutta ei kestä enää. Tilanteen siitä laukaus. Annunen torjuu. Ja sitten myöskin jääpintaan kärppä pelaaja, joka sinne vähän jää. Nytkö sitten polveen sattuu Mikko Niemelä? Kyllä. Mikko Niemelä, vai onko se on Heska?